Tänään mä näytän teille, miten tehdään helppo paperilentokone. Otetaan valkoinen paperi. Tai minkälainen paperi sen niin kuin haluat, mutta kuitenkin taitetaan kahtia. Aukastaan niin kuin kirja. Noin. Otetaan tää kulma. Laitetaan se taitekohtaan. Sitten taitetaan se. Tommoseen kohtaan. Ja sit siitä tulee pieni kolmio siihen. Molemmilta puolilta. Sitten otetaan tää kulma. Tehdään sama juttu tuohon taitekohtaan. Noin. Molemmilta puolilta. Joo. Pitää tehdä näistä siivistä oikein teräviä. Sitten se lentää paremmin. Nokkakin pitää olla terävä. Sitten käännetään tää näin. Sitten taitetaan. Tehdään siivet. Saa tehdä niin isot siivet kuin haluaa. Tässä lentokone. Jos tästä tykkäsit tämmöisistä videoista, niin katso Aviation Cornerista muun toisia videoita. Laikkaa ja subscribea minun kanavalle. Moikka!